Vuoden harrasten pelaaja 2017. Topi Paine. Valio erotuomareiden palkinto. Toista Tino Antikainen. Alkuperäisesti Karpa Pölkky. Jäisessä bussissa Kim Mononen. Sture Svanströmin muistopalkinto menee Tuomas Jalkaselle. Mokun malja on Tyrkätty Piiroinen. Lukee nimellä Kanunaulle palkinto. Veikko Niemelä. Kanunaulle. Nuoren pelaajan kannustuspalkinto. Täällä on Pyry Kilpiöinen vielä. Kontsojen malja Juha Laitinen. Puhuvaa sit myöhemmin. Kauden maalitykille Aku Ojan. Ari Kuukkonen työrättämään hakemaan oman kiertopalkintonsa jäätelöä. Ykkösjoukkueen symbolinen palkitseminen. Liian usein kävi viime kaudella niin, että vastustaja metskas visut ja toimitti saalin punaisten rysään. Punaisten pelureiden täytyy alkaa visustaa ja huolella, että on sitten mitä toimittaa vastustajan verkkoon ensi kaudella. Tätä varten lahjoitamme Kallion Huimanmaan skönereille Finbullet visustuspiiri. Eli uutta matoa koukkuun niin, että tuntuu ja pulinat peksivät.